Terve, minä olen Toni Torppa ja nyt minulla on aiheena marksilaisuuden pahuus. Ja mä oon tästä muutama video tehnyt aikaisemminkin, mutta nyt mä haluan näyttää vielä semmoisia dioja tästä aiheesta. Ja mä koen, että tämä on tärkeä aihe, sillä mä näen, että tämä marksilaisuus on tämmöinen lopunajan ideologia ja aatesuuntaus, joka valtaa isossa kuvassa koko globaalia maailmaa, ja siksi on niin kuin hyvä ymmärtää vähän niin kuin tämän marksilaisuuden niin kuin tavoitteita ja sitten tämän ideologian alkuperää ja sitten itse miestä Karl Marx. Niin, lähdetäänpä käymään nyt näitä dioja läpi tässä. Ja tosiaankin aiheena on marksilaisuuden pahuus, sosialismin viimeinen askel kommunistisen utopiaan, pedon valtakuntaan. Ja tämmöinen kirja kuin Kommunismin mustakirja, niin Harvardin University Pressissä painettu 1999, niin tässä käsitellään tätä kommunismin mustaa niin sanottua historiaa. Ja tämä kirjan toimittaja Stephane Courtois toteaa esipuheessa, että yksittäisiin ihmisiin kohdistuneiden rikosten ja erillisissä kohteissa toimeenpantujen summittaisten joukkomurhien lisäksi kommunistiset vallanpitäjät pystyttivät valtansa tueksi hallitusjärjestelmän, jonka varsinaisena toimintatapana on ollut joukkotuhonta. Elikkä tämän kommunistisen mustan kirjan kirjoittajan mukaan tämän kommunismin varsinaisena niin kuin toimintatapana joukkotuhonta. Eli todella, todella niin kuin järkyttävästä ideologiasta on nyt kyse. Kun monet saattaa ajatella, että no kommunismihan on semmoinen hyvä aate, että siinä tuetaan työläisiä porvaristoa sortoa vastaan. Mutta semmoisen väittäjät ei tiedä ollenkaan, mistä kommunismissa on kyllä kyse. Ja tämä kommunismin mustakirja sitten luettelee näitä kommunismin uhreja, niin kuin tässä diassa näkyy. Mä en yksitellen käy noita kaikkia läpi, mutta jokainen voi pistää vaikka paussia ja katsoa tarkemmin sitten noita uhreja, että missä niitä on niin kuin kommunismin tai kommunistiset valtiot, että kuinka paljon he ovat niin kuin tappaneet ihmisiä historian kuluessa, niin tämä kommunismin mustakirja tulee tulokseen, että yhteensä näitä uhreja olisi noin 100 miljoonaa kuollutta. Mutta tämä on liian pieni summa. Ja Paul Gengor, joka on kirjoittanut tämmöisen kirjan The Devil and Karl Marx, joka mullakin on, josta suuri osa näistä mun tiedoista on peräisin, niin kirjoittaa tässä kirjassa näin, että useimmissa tiedoissa Neuvostoliiton kokonaiskuolemien määrä on yli 33 miljoonaa, jossakin jopa kaksinkertainen. Kylmän sodan historioitsija tohtori Lee Edwards, joka siteeraa valtiotieteilijä R.J. Rummelin eeppistä teosta kansanmurhasta sekä Solzhenitsynin suuren neuvostotutkijan Robert Gonquestin ja muiden tutkimuksia arvioi, että neuvostohallitukset olivat vastuussa 61,9 miljoonan oman maansa kansalaisen kuolemasta vuosina 1917-1987. Silti bolshevikkien rinnalla tai jopa ohi tulisi Kiinan Mao Zedong, joka useiden arvioiden mukaan oli vastuussa vähintään 60 miljoonan ihmisen kuolemasta Kiinassa ja viimeisimmän biografis-historiallisen tutkimuksen mukaan todennäköisemmin yli 70 miljoonan ihmisen kuolemasta. Ja sitten oli vielä Pohjois-Korean, Kambodžan, Kuuban, Etiopian, Itä-Euroopan ja Afrikan ja muiden maiden murhakenttiä. Niistä Pohjois-Korean ruumispussien kasa on epäilemättä korkeampi kuin mustan kirjan pykälissä luetellut 2 miljoonaa. Elikkä tämä Gengor tuo tässä esille, että näitä, tuo musta kirja antaa semmoisen minimaalisen määrän, mutta todennäköisesti näitä kuolleita on niin kuin huomattavasti vielä enemmän. Ja sitten hän jatkaa, että todellisuudessa kommunistihallitusten 1900-luvulla ja ennen kaikkea keskittyneempänä ajanjaksona noin vuodesta
1917 vuoteen 1979 aiheuttamat kuolemat on varmasti lähempänä 140 miljoonaa uhria. Tämä vastaa useiden tuhansien kuolleen määrää päivässä vuosisadan aikana. Edes Adolf Hitler ei päässyt lähellekään tätä. Itse asiassa eivät myöskään historian kaksi tappavinta sotaa, ensimmäinen ja toinen maailmansota, jotka on yhdistettävä ja kaksinkertaistettava, jotta päästäisiin lähellekään kommunismin teurastuslukuja. Eli nyt me puhutaan kommunismista aatteena, niin se on historian verisin ja väkivaltaisin ja julmin ideologia, jolla on ylivoimaisesti eniten uhreja. Eli ensimmäinen ja toinen maailmansota, niiden uhrien määrät pitäisi yhdistää ja vielä tuplata, jotta päästäisiin lähellekään sitä määrää, mitä kommunismi on alle 100 vuodessa tuottanut kuollun uhreja. Eli nyt ollaan todellisen tämmöisen murha-aatteen niin kuin ytimessä, kun puhutaan kommunismista. Ja Raamattu sanoo, että saatana, eli paholainen, on niin kuin murhaaja. Ja hän on tullut vain tappamaan ja murhaamaan. Niin on selvää, että tämä kommunismi niin kuin on tämmöinen saatanan vaikutuksen alla oleva ideologia, koska se toteuttaa saatanan tekoja. No katsotaanpa sitten marxilaisuutta ja Karl Marxia. Marxilaisuutta eli ideologiaa ja Marxia eli miestä ei voi erottaa toisistaan. Ja Aristoteles on jo todennut, että ihmiset aloittavat vallankumouksellisia muutoksia syistä, jotka liittyvät heidän yksityiselämäänsä. Ja tämä voidaan nähdä todella selkeästi nyt Karl Marxin ja hänen tuotostensa suhteen. Ja Karl Marx syntyi 5. toukokuuta Saksan Trierissä, ja tämä Trier oli syvästi niin kuin katolinen kaupunki, jonka asukkaista yli 90% oli katolilaisia. Ja Marxin vanhemmat olivat kummatkin juutalaisia, mutta kääntyivät sitten kristinuskoon, ja Marxin isä niin kuin liittyi luterilaiseen kirkkoon. Tämä Marxin isä oli melko liberaali mies, että sen isän veli liittyy katolilaiseen kirkkoon, mutta Marxin isä liittyy niin kuin luterilaiseen kirkkoon, ja sitten Karl Marx sai tietenkin tämmöisen luterilaisen kasvatuksen silloin lapsena. Ja Marxin ensimmäinen tämmöinen kirjallinen työ oli sen nimi niin kuin Uskollisten liitto Kristuksen kanssa. Tämä saattaa tulla monille yllätyksenä, kun Karl Marxhan tunnetaan tämmöisenä kivikovana ateistina. Niin Marx kirjoittaa tässä hänen niin kuin kirjoituksessaan näin, että Kristuksen rakkauden kautta käännämme sydämemme veljiimme, jotka sisäisesti on meihin sidottu, ja joiden puolesta hän antoi itsensä uhriksi. Yhteys Kristuksen kanssa voi antaa sisäisen mielevyyden, lohdutuksen surussa ja sydämen, joka on vastaanottavainen inhimilliselle rakkaudelle, kaikelle suurelle ja jalolle, ei kunnianhimon eikä kunnian vuoksi, vaan yksinomaan Kristuksen vuoksi. No, tämä on todella raamatullinen teksti, minkä Karl Marx tässä nuorena kirjoitti. Ja voidaankin sanoa, että Karl Marx oli joko niin kuin kristitty, tai ainakin hän oli niin kuin omaksunut tämmöisen kristillisen näkemyksen nuorena poikana. Mutta sitten Marx lähti 18-vuotiaana opiskelemaan, muutti pois kotua ja lähti opiskelemaan. Ja sitten hän kirjoitti vuonna 1837 isälleen Heinrichille kirjeen, kun hän oli siellä opiskelemassa. Ja muun muassa tässä kirjassa hän toteaa näin: tavattuani useita kertoja ystäviä Stralovissa jouduin tohtoriklubiin, johon kuului eräitä yksityisdosentteja. Siellä käydyissä väittelyissä tuli esiin lukuisia vastakkaisia käsityksiä, ja minä kytkeydyin yhä tiiviimmin nykyiseen maailman filosofiaan,
jonka vaikutuksesta olin luullut pääseväni irti. Mutta kaikki sointuva oli vaiennut ja minä jouduin todellisen ironiavimman valtaan, kuten kai voi helposti käydä niin monien asioiden tultua kielletyksi. Toisin sanoen tämä Marx tuolla opiskellessaan niinkö tapasi tämmöisiä dosentteja ja ajautui tämmöiseen tohtoriklubiin, jossa se sitten väitteli semmoisten filosofien kanssa ja kytkeytyy tämmöiseen maailman filosofiaan. Tämä on, Raamattu jo varoittaa, että tämmöinen niin kuin johtaa helposti eksymykseen. Kun Paavali kirjoittaa ensimmäisessä Timoteus-kirjassa luvussa 6 näin, että oi Timoteus, talleta se, mikä sinulle on uskottu, ja vältä tiedon nimellä kulkevaan valhetiedon epäpyhiä ja tyhjiä puheita ja vastaväitteitä, johon tunnustautuen muut ovat uskosta hairahtuneet. Voisi sanoa, että Karl Marxille kävi juuri näin, mistä Paavali tässä varoittaa. Hän kulkeutuu semmoisten seuraan, jossa valhetietoa ja epäpyhiä ja tyhjiä puheita ja niin kuin kristinuskoa vastaan, tämmöisiä vastaväitteitä esitettiin siellä tohtoriklubissa. Ja ne sai niin kuin hairahtumaan Karl Marxin pois siitä, mitä hän lapsena uskoi ja kirjoitti. Esimerkiksi se, mikä luettiin äsken, se kirje Uskollisten liitto Kristuksen kanssa. Niin tämmöiset niin kuin puhe, tai siis täällä tohtoriklubissa tämä Marx selvästi on nyt niin kuin hairahtunut pois tästä, niin kuin, ainakin siitä lapsen uskosta, joka hänellä selkeästi näytti olevan. Ja sillä on sitten ollut tietenkin vakavia seurauksia. Ja tämän tohtoriklubin johtava henkilö oli sen niminen kuin Bruno Bauer. Ja tämä Bruno Bauer oli tämmöinen liberaali teologi. Ja Marxin elämänkerran kirjoittaja, kun Jonathan Sperber niin ilmaisee tästä Bauerista näin, että tämä Bauer oli roistomainen intellektuelli ja se kuvaa sitä Bauria vastenmieliseksi hahmoksi, nuorista hegeliläisistä kaikkein vasemmistolaisimmaksi ja radikaaleimmaksi, avoimeksi ateistiksi, antisemitistiksi ja ilkeäksi yksilöksi ja lisäksi ylimieliseksi ja itsekeskeiseksi. Eli se oli vielä avoin ateisti, tämä Bruno Bauer. Ja tämä Bauer oli kumminkin niin kuin teologian professori tuolla Bonnin yliopistossa, jossa tämä Karl Marxkin oli opiskelemassa. Ja hän erikoistuu siellä niin kuin enemmän ateismin kuin teologian julistuksia. Ja hänen erikoislaansa oli Uuden testamentin kritiikki, jota hän harjoitti tarmokkaasti. Eli justi se kritisoi tätä Jeesuksen, niin kuin, varsinkin kirjoituksia Herrasta Jeesuksesta, joka on niin kuin pelastussanomaa ytimessä. Niin sitä hän halusi niin kuin erityisesti kritisoida. Bauer aloitti luennomaan yliopistossa vuonna 1834 ja radikaalista teologista tuli Marxin läheisin ystävä, kun Marx pääsi Bonnin yliopistoon. He tapasivat kesällä 1837, jolloin Marx oli juuri täyttänyt 19 vuotta. Eli tämä Bruno Bauer oli siellä tohtoriklubissa, niin kuin johtava henkilö tästä Bruno Bauerista tuli Marxin paras kaveri. Ja Bauer sai potkut luennoitsijoudestaan maaliskuussa 1842, jolloin hän julisti itsensä ateisti ja marttyyriksi, koska hän julisti niin kuin epäkristillistä sanomaa ja semmoista ateismia. Niin sitten loppujen lopuksi antoi sen yliopiston potkut sille Bauerille. Mutta on selvää, että koska tästä tuli Marxin paras ystävä ja Marx oli myös kuuntelemassa tätä Baueria siellä luennoilla, että tällä Bauerilla on ollut vaikutuksia tuohon Marxin kääntymykseen niin kuin pois kristinuskosta. Kristinuskon vihaajaksi. Ja sitten sen johdosta, kun tämä Bauer oli saanut potkut sitten tuolta yliopistona, niin pääsiäisenä 1842 Bruno ja Karl, eli Marx, menivät läheiseen Godesbergin kylään, joka oli Bonnin suosima retkikohde, vuokrasivat aaseja ja ratsastivat niillä kylän läpi
parodioidakseen suoraan ja tarkoitukselliseksi Jeesuksen Jerusalemin saapumista. Eli ne oikein tuollain pilkkas niin kuin pääsiäisenä tätä, kun Jeesus saapui aasilla Jerusalemiin. Niin nämä ei ole ollut vaan mitään semmoisia ateisteja, että no, me ei vaan uskota Jumalaan. Ei, vaan ne on halunnut tarkoituksellisesti pilkata kristinuskoa, koska ne vihas kristinuskoa. Ja se, mikä tekee nyt tosi mielenkiintoiseksi asian, ja varsinkin tästä Bruno Bauerista, on se, että tämmöisessä kirjassa kuin Saatana ja Marx, niin Richard Wurmbrand niin on kirjoittanut sen, niin Wurmbrand kertoo, että tämä Bauer kirjoitti ystävälleen Arnold Rugerille, joka oli myös Marxin ja Engelsin ystäviä, niin näin, että yliopistolla pitämieni luontoja kuuntelee suuri yleisömäärä. Minä en tunne itseäni lausuessani kateederin takaa Jumalaa pilkkaavia sanojani. Sanani ovat niin kammottavia, että näiltä lapsilta, joita kenenkään ei pitäisi loukota, nousee tukka päässä pystyyn. Lausuessani Jumalan pilkkojani muistan samalla, kuinka hurskaasti kirjoitan saarnojaani pyhistä kirjoituksista ja ilmestyskirjasta. Olkoon mitä on, joka tapauksessa demoni, jonka vallassa olen, niin useasti kuin nousen luennoimaan, on äärimmäisen paha ja minä olen niin heikko, että minun on antauduttava sille. Jumalan pilkan henkeni saa tyydytyksensä vasta, kun minut valtuutetaan saaraamaan avoimesti ateistisen järjestelmän professorina. Eli tämä Bruno Bauer, tämä liberaaliteologi, myöntää kirjessään ystävälleen, että aina kun hän menee saarnaamaan näille oppilaille, niin demoni ottaa hänet valtaansa ja saa hänet puhumaan niin hirveitä asioita, että häntä itseäkin hirvityttää. Toisin sanoen hän on semmoisessa tietynlaisessa riivatussa tilassa silloin. Niin tämmöinen demonin vallassa ollut henkilö sai todennäköisesti Karl Marxin luopumaan kristinuskosta, niin me nähdään tämä saatanallinen vaikutus, mikä on ollut Karl Marxin elämässä, ja joka on johtanut hänet sitten siihen, mihin se johti. Ja kaiken lisäksi tämä sama Bruno Bauer sai Engelsin, eli tämän Karl Marxin niin sanotun rikostoverin, myös kääntymään pois kristinuskosta, ja Engelsin varhaiset kirjeet oli vielä enemmän raamatullisia kuin Karl Marxin kirjeet, ja Engels oikein kipuili sitten vielä, kun hän luki tämän Bauerin teoksia, niin hän oikein niissä omissa kirjeissään kipuili ja huusi Jumalan puoleen, että hän ei nyt kääntyisi vaan pois kristinuskosta, mutta hän kumminkin kääntyi ja antoi periksi niin sanotusti tämän Bauerin tekstien johdosta. Eli tällä Bruno Bauerilla on ollut todella suuri vaikutus kummankin Karl Marxin ja Engelsin elämiin ja kääntymyksen pois kristinuskosta. Ja tämmöinen Robert Paine, joka on Marxin elämänkertakirjailija, joka ei todellakaan ollut mikään oikeistolainen, oli kunnioitettu brittiläinen englantilaisen kirjallisuuden ja draaman professori, elämänkertakirjailija ja kielitieteilijä. Niin hän kertoi Marxista tuommoisessa kirjassa, kun Marx, jonka hän on kirjoittanut 1968, että oli aikoja, jolloin Marx näytti olevan demonien riivaama. Hänellä oli paholaisen näkemys maailmasta ja paholaisen pahan suopuus. Joskus hän näytti tietävän, että hän oli toteuttamassa pahuuden tekoja. Tämä Beine on ehkä parhaiten perehtynyt tähän Marxin tuotantoon, kaikkiin siihen runolliseen ja tuommoiseen draamatuotantoon. Ja häntä pidetään niin kuin aika neutraalina, koska hän ei ollut niin kuin oikeistolainen ja niin sanotusti mitenkään puolueellinen kirjoittaja. Niin hänkin toteaa kirjassaan, että oli aikoja, jolloin Marx näytti olevan demonien riivaaja, ja sitten, että Marxilla oli paholaisen näkemys maailmasta ja paholaisen pahan suopuus. Ja onko se ihmekään, kun paholaisen vaikutuksesta hän kääntyi niin kuin pois kristinuskosta. Ja
Heinrich Marxin, eli Marxin isän kirje Karlille maaliskuussa 1837 on mielenkiintoinen. Siinä tämä Karl Marxin isä kirjoittaa näin, että sydämeni iloitsee ajatellessasi sinua ja tulevaisuuttasi, mutta toisinaan en pääse eroon ajatuksista, jotka herättävät minussa surullisia aavistuksia ja pelkoa. Kun olen kuin salaman iskusta juuttunut ajatukseen, onko sydämesi sopusuonnossa pääsikykyjesi kanssa? Onko siinä tilaa niille maallisille, mutta lempeämmille tunteille, jotka tässä surun laaksossa ovat niin olennaisen lohduttavia ihmiselle? Ja koska sydäntäsi ilmeisesti elävöittää ja hallitsee demoni, joka ei ole kaikille ihmisille suotuisa, onko tuo demoni taivaallinen vai faustilainen? Eli Karl Marxin isä näkee, että jonkunlainen henki, tai pelkää, että jonkunlainen henkiolento hallitsee Karl Marxin sydäntä, ja se kysyy, että onko se taivaallinen vai faustilainen. No mitä tuolla faustilaisella tarkoitetaan? No sillä tarkoitetaan tuommoista niin pahaa, paholaista demonia. Ja tuo, hän viittaa tuommoiseen, kun Marxithan oli niin saksalaisia, niin hän viittaa tuommoiseen saksalaiseen legendaan. Saksalaiset tietää tämän Faustin legendan hyvin, koska sitä opetetaan vieläkin lukiossa, se kuuluu pakollisena niin lukuaineena siellä lukea vissiin tuo Faustin kirja. Niin he tietää, mitä tuolla Faustilla tarkoitetaan, mutta suomalaisille se saattaa olla vähän vieras. Ja tämä Johann Wolfgang von Goethen kirjoitti sitten tuo Faust-legendan. Ja tuo Faust on niin semmoinen fiktiivinen henkilöhahmo, joka myi sielunsa paholaiselle ja sai vastineeksi rajattoman tiedon sekä yliluonnollisia kykyjä maallisen elämän eläksi, mutta alkoi myöhemmin katua kauppaansa. Tarinassa paholaisen edustajana esiintyy Mephistopheles-niminen hahmo. Ja sitten Faustin tarina on peräisin tuntemattoman saksalaisen kirjailijan vuonna 1587 ilmestynyt kirjasta. Mutta on arveltu, että Faust-hahmo perustuu todelliseen esikuvaan vuosina 1480-1540 eläneeseen Johann Faustiin. Niin tuo Mephistopheles-hahmo sitten tuossa Faust-legendassa, niin se on tuommoinen demonihahmo. Ja tämä Faust tekee tuon Mephistopheleen kanssa sopimuksen sielunsa myymisestä. Ja tosiaan tuo koko Faust-legendan alkuperä on niin kuin semmoisen okkultistin harjoittajassa, eli tuommoisen niin kuin noituuden tai niin kuin satanismin harjoittajan niin kuin tuotoksia. Eli sielläkin on tämä saatanallinen henkivalta ja voima tuottanut koko tämän Faust-tarinan. Niin tämä Mephistopheles, eli demonihahmo, on sillä lailla mielenkiintoinen, että siitä tuli Karl Marxin suosikkihahmo, jota Karl Marx siteerasi kaikista enitis. Ja itse asiassa Karl Marxin lempi niin kuin lause on peräisin tältä Mephistopheleeltä. Jos joltakin kysytäisiin vaikka, että mikä sun tämmöinen lempilause on, niin moni kristitty voi antaa vaikka joku Uuden testamentin lauseen ja sillä, että se on mun lempilause. Ja sitten kun Karl Marxilta kysytään, että mikä sun lempilause on, niin hän sanoi, että Mephistopheleksen niin kuin lause, kaikki olemassa oleva ansaitsee tuhoutua. Eli siinä se kertoo jo paljon tuo lause. Ja itse asiassa tuo lause on niin kuin koko Marxin maailmankatsomuksen siellä perustana. Ja se, me nähdään, että tuo lause vaikuttaa Marxin elämässä kaikessa suurin piirtein. Ja tämä Beine totesi Marxista, että hänellä oli tarkka muisti ja hän pystyi lausumaan pitkiä kohtia Goethen Faustista nautinnolla. Ja hän piti erityisesti Mephistopheleksen puheesta. Se ei ole mikään satunnainen asia, erityinen mieltymys Mephistophelekseen. Hän piti erityisesti Faustin Mephistopheleksen repliikeistä. Kaikki olemassa oleva ansaitsee tuhoutua. Tämä ei ole mikään yllätys. Se heijastaa juuri sen miehen ajattelua, joka kirjeessään vaatii
kaiken olemassa olevan armotonta kritiikkiä ja joka manifestissa julisti, että kommunismi pyrkii kumoamaan nykyisen asiantilan ja joka manifestin lopussa vaatii kaikkien olemassa olevien yhteiskunnallisten olennon väkivaltaista kumoamista. Eli se, mitä Marx tuotti esimerkiksi kommunistisessa manifestissa, niin se kaikki on niin kuin seuraa johdonmukaisesti tuosta Mefistofeleksen lauseesta, josta tuli Marxin lempilänsä. Kaikki olemassa oleva ansaitsee tuhoutua. Ja kyseessä oli siis demonihahmo ja tämmöinen saatanallinen voima, joka sen niin kuin tuotti. Ja Raamatustakin me nähdään, että saatana on niin kuin murhaaja ja varas, joka haluaa hukuttaa koko ihmiskunnan helvettiin, eli tuhota kaiken olemassa olevan. Niin se Marxin lempiajatus ja lause on niin kuin tommoinen saatanallinen ajatus ja lause. No Marx sitten kirjeessään isälle marraskuussa vuonna 1837, eli tässä Marx vastaa siihen äskeiseen kirjeeseen, josta me luettiin se pikku pätkä. Rakas isä, elämässä on hetkiä, jotka ikään kuin asettuvat kuluneen ajan rajapyykeksi, mutta samalla osoittavat varmuudella uuteen suuntaan. Sellaisessa risteyskohdassa me tunnemme, että meidän on pakko tarkastella mennyttä ja nykyistä ajatuksen kotkan silmällä tullaksemme siten tietoiseksi todellisesta asemastamme. Esirippu on laskeutunut. Kaikkein pyhimpäni oli raadeltu rikki ja uusia jumalia oli asetettu tilalle. Mitähän nämä uudet jumalat on? Onko ne niitä, mistä hänen isänsä juuri siinä kirjassaan peläten kyseli? Onko se demoni faustilainen? Sitten hän lopettaa tämä Karl Marx tämän kirjansa näin. Kello on melkein 4 aamulla. Kynttilä on palannut aivan loppuun ja silmiä hämärtää. Minut on vallannut todellinen levottomuus. Enkä voi taltuttaa liikkeelle lähteneitä haamuja ennen kuin olen teidän rakkauden lähellä. Tämä on mielenkiintoista, että hän kirjoittaa noin, ettei hän voi taltuttaa liikkeelle lähteneitä haamuja, toisin sanoen demoneita. Tunnustaako Marx tässä itsekin, että hän on tietyllä tavalla ollut niin kuin demonien riivaamassa tilassa? No Robert Paine sitten toteaa tuossa kirjassaan, että Marx piti itseään runoilijana. Hän halusi olla runoilija, se oli kutsumus, ensirakkaus. Nuori Marx oli intohimoisesti omistautunut runoudelle, kirjoitti Paine, ja otti itsensä hyvin vakavasti runoilijana. Runous oli hänen elämänsä rakkaus, turvallinen turvapaikata kaikilta vallankumouksellisen elämän myllerryksiltä. Paine huomauttaa, että nämä runot ovat hyvin läheistä sukua hänen aikuisiän teoksille, eikä hän missään nimessä pitänyt niitä tahdettomuuksina. Eli siis näitä runoja. Ja koska nämä runot oli Karl Marxin ensirakkaus, niin hän kuvastaa näissä runossa niin kuin hänen syvimpiä tuntojaan ja sitä syvintä ajatusmaailmaa, joka vallitsi hänessä, eli tässä Karl Marxissa. Ja tässä on yksi Karl Marxin runosta, sen nimi, tai siis yksi pikku ote tästä runosta, kun on viulun soittaja. Niin Marx kirjoittaa sinne näitä helvetilliset höyryt nousevat ja täyttävät aivot, kunnes tulen hulluksi. Ja sydämeni on kokonaan muuttunut. Näethän tämän miekan, pimeyden prinssi möi sen minulle. Eli hän niin kuin, kirjoittaa sydämestä, joka on muuttunut. Ja miekasta, jonka niin kuin, paholainen on myynyt hänelle. Se on mielenkiintoista, koska tässä Faust-legendassa se Fausthan teki nimenomaan sopimuksen sen Mefistoleksen, eli paholaisahmon kanssa. Ja Paine tulkitsi tätä Marxin viulistiin, tätä runoa, tai siis viulisti Marxia, ja Bibelin ruhtinan välisen sopimuksen muistuttavan Goethen, Faustin ja Mefistofeleksen välistä sopimusta. Se on varmasti juuri sitä. Se on Faustin sopimus, sanoo Niko Paine. Ja Paine huomaa, että Marx juhlii tässä saatanallista mysteeriä, sillä soittaja on selvästi Lucifer tai Mefistofeles, ja se, mitä hän soittaa niin kiihkeästi, on musiikki, joka seuraa maailman loppua.
Enemmänkin lisää Bene, näemme tässä runossa kirjaimellisen sopimuksen paholaisen kanssa, joka on pyhitetty ostamalla veren pimeä miekka, joka tappaa erehtymättömästi. Veriviulun soittaja ei tuhoa maailmaa siksi, että hän vihaa sitä, vaan hän tekee sen kiusatakseen Jumalaa ja pilkasta luojaa kohtaan. Hän on kapinallinen kuten saatana, äärimmäinen kapinallinen Jumalaa ja taivasta vastaan. Ja Bane yhdistää tämän täysin oikeutetusti manifestin tuhoisaan Marxiin, joka pyrkii tuhoamaan maailman sellaisena kuin se on ja luomaan omansa uudelleen. Hän oli mies, jolla oli erikoinen kyky nauttia katastrofista, niin kuin toteaa tämä Bane tästä Marxista. Ja sitten toinen Karl Marxin tekemä runo. Kultaseni, sinä olet juonut myrkkyä, ja nyt sinun on lähdettävä kanssani. Nyt on yö tullut, ei ole enää päivää. Hän painoi tytön sydämensä, kuolema hänen hengityksessään ja rinnassaan. Häntä lävisti syvempi tusko, ja hänen silmänsä sulkeutuivat ikuisiksi ajoksi. Tässä on niin otettu tuosta runosta, ei koko runoa. Niin tämä Bene toteaa sitten tästä runosta, että Robert Benen mukaan runo oli ilmeisesti osoitettu Marxin rakkaalle Jennylle, eli Jenny oli Marxin vaimo, joka on nainen, joka saa puhua toisessa ja neljännessä säkeistössä. Se on paha enteinen ja syvästi häiritsevä runo, myöntää Bane. Sillä mies ei kirjoita sellaista, ellei hän ole hulluuden tai epätoivon partaalla. Eli tuossa runossa, tässä runossa yöllinen rakkaus, tehdään itsemurha juomalla myrkkyä. Tämä on niin tärkeää nyt huomata. Tässä tehdään itsemurha juomalla myrkkyä. Ja Bane jatkaa, että tuntuu enemmän kuin ironiselta, että tällainen epätoivo, kuolema ja itsemurha nimenomaan myrkyn juomisen kautta läpäisevät Karlin ja Jenyn synkän perhe-elämän. Kuten tulemme näkemään, kaksi Marxin tytärtä tappoi itsensä juomalla myrkkyä itsemurhasopimuksissa heidän aviomiestensä kanssa. No, siis Marxillahan oli yhteensä 6 lasta, josta 4 kuoli ennen niin kuin Karl Marxia. Ja 2 näistä lapsista, eli 2 tytöistä, Laura ja Eleanor, päätyi itsemurhiin. Ja tämän Lauran mieskin vielä teki itsemurhan yhdessä tämän Lauran kanssa. Ja Eleanorkin oli niin kuin tehnyt sopimuksessa miehen kanssa itsemurhista, mutta se Eleanorin mies, joka oli tietynlainen satanisti, niin vetäytyi sitten loppuhetkillä siitä itsemurhasta. Mutta Eleanor tekee itsemurhan. Ja Marxhan ei opettanut näille lapsille Jumalan pelkoa, vaan saatanan peloa. Ja siksi nuo lapset tuli semmoisia ateisteja ja niiden miehet oli kans kummakin niin kuin tommoisia sosialisteja. Ja varsinkin tuo Eleanorin mies oli sitten semmoinen aika tunnettu tietynlainen satanisti. Niin siinä on sitten lopputulos. Niin kuin Raamattu sanoo, että saatana on murhaaja. Ja saatanan niin kuin hedelmät me voidaan sitten nähdä näidenkin ihmisten elämässä. No Marx sitten sitä tyttösen miestä, eli tuosta Lauran miehestä, Paulista, joka oli kuupalainen, niin Marx katsoi, että hänen suonissa oli negriverta, mikä sai Marxin haukkumaan niin kuin tätä Paulia niin kuin negrilloksi tai korillaksi. Ja tämä Paul niin kuin tosiaan teki Marxin tyttären Lauran kanssa yhdessä itsemurhan. Ja heidän 3 lastaan kuulevat ennen kuin he tekivät nämä itsemurhat. Ja Paul ja Laura olivat ateisteja ja sosialisteja. Ja tästä me voidaan nähdä, että Marx oli myös todella rasistinen tyyppi. Elikkä, koska se oli niin kuin kuupalainen, niin se pilkkasi sitä tämmöiseksi negrilloksi ja sanoi, että siinä on neekerin verta siinä hänen niin kuin tyttönsä miehessä. No sitten tämmöinen runo vielä, kun kalpea neito. Niin Karl Marx kirjoittaa sinne näin, että taivaan olen menettänyt, tiedän sen hyvin, sieluni kerran Jumalalle uskollinen on valittu helvettiin. Niin tässäkin tämä Karl Marx tuo esille, että taivaan olen menettänyt, että olen joskus niin kuin ollut tietyllä tavalla kristitty, tiedän sen hyvin, sieluni kerran Jumalalle uskollinen on valittu helvettiin, koska hän on niin kuin
tietoisesti luopunut siitä kristinuskosta. Ja hänestä tuli kristinuskon pilkkaaja ja vihaaja. Ja sitten tämmöinen runoja Traamko Oulanem. Mä en lue, se on aika pitkä, niin mä en sitä rupea tässä lukemaan, mutta mä luen sen, mitä tämä Robert Beine kertoo tästä Oulanemista, kun tämä on tärkeä teksti. Tämä tuo hyvin esiin sitä Marxin niin kuin sielunmaisemaa niin sanotusti. Tämä Beine huomaa, että Oulanemen, joka on niin kuin tässä Oulanemen niin kuin runossa semmoinen hahmo, näkee itsensä tuhon tekijänä, tuomarina, joka tuomitsee ja toimii siten telottajana, luottajan siihen, että hänellä on hallussaan Jumalan valtuudet tuota maailmankaikkeus. Ihmiset ovat tässä maailmankaikkeudessa vain kultaisen Jumalan apinoita. Beine piti tätä näkemystä suoraan siirrettävissä Marxin filosofiseen näkemykseen. Hän näki Oulanemin ja muiden hahmojen välisen vuoropuhelun saavan klassisen marxilaisen dialektisen kamppailun muodon, joka ei koskaan ratkea täysin, mikä on juuri sukua marxilaiselle ideologiselle maailmankuvalle. Beine vahvisti, että Oulanemin puhe on tärkeää Marxin ajatusten ymmärtämiseksi. Taistelu tai kuolema, verinen taistelu tai tuhoaminen, hän huomauttaa, että kommunistisessa manifestissa kuulemme saman jyrkän äänen vaativan kuolemaan asti käytävää sotaa proletariaatin ja porvariston välillä, armotonta taistelua, jossa kumpikaan osapuoli ei anna armoa. On tärkeää huomata, että Marxin filosofia luokkien tuhosta juontaa juurensa romanttiseen draamaan. Vielä tärkeämmältä tämä näyttää sen valossa, mitä marxilaisuus todella tuotti. Sen jälkeen, kun Marxin Oulanem jatkoi kirousten kasaamista toivottomalle ja kurjalle ihmiskunnalle, hän istuu pöydän ääreen, tarttuu kynäänsä ja kirjoittaa. Kuten Beine huomautti meille, ei kerrota mitä Oulanem kirjoitti, mutta se voi olla itsemurhaviesti tai virallinen kuolemantuomio koko luomakunnalle. Se on itse asiassa lopputulos siitä, mitä Marx itse kirjoitti istuessaan alas kirjoittamaan laajempaa manifestiaan. Valitettavasti havaitsi Beine, Oulanem oli Marx tuomarina ja pyövelinä. Niin hän todellakin oli. Kuvaavaa oli myös se, että Oulanemin aikaan Karl Marx ei pyrkinyt mihinkään muuhun kuin kirjoittamaan aikakautensa Faustin. Ja toistan vielä, että Marx rakasti Faustin Mephistopheleksen lausumaa repliikkiä. Kaikki, mikä on olemassa, ansaitsee tuhoutua. Kuten Beine toteaa, Marxin draama Oulanem on laajennettu improvisaatio tästä teemasta, jota Marx itse käytti muissa kirjoituksissaan, laajennetaan sitä nautiskellen, esimerkiksi teoksessaan The Elegant Brumair. Ja sitten tässä kirjassa Saatana ja Marx, niin Wumprantti tuo tämmöisen mielenkiintoisen ulottuvuuden esille, että Marx perheineen asui niin kuin Lontoossa suuremmaksi osaksi, niin heillä oli aina sunnuntaisin niin kuin sunnuntai-aamuisin tapana Marxilla lastensa kanssa käveleskellä siellä Lontoossa. Ja siellä hän kertoi näille lapsille semmoista tarinaa tämmöisestä vellosta kuin Hans Röcklestä. Tämä Wumprantti muistaa tuon nimen, tai on kirjoittanut tuon nimen hieman väärin, mutta se on Hans Rockle. Joo, Hans Rockle on se oikea nimi. Niin tuota, niin tämä Eleanor kertoi siitä, että miten hänen isänsä, eli Karl Marx, kertoi niitä kertomuksia. Ja kertomuksen kuvaileminen kesti kuukausia, koska sillä ei ollut loppua. Ja tämä niin kuin Rockle oli noita, jolla oli lelukauppa ja paljon velkoja. Vaikka hän olikin noita, oli hänellä jatkuvasti tuo ei tullut tuota koko lainasta, mutta siis siinä oli pointti tuossa kertomuksessa tuosta noidasta, että se teki semmoisia puuesineitä kaikkia, ja sitten kun sillä oli niinku taloudellisia vaikeuksia, niin se oli tehnyt sopimuksen Saatanan kanssa, se myi niitä aina Saatanalle niitä puuesineitä. Niin sitä saa mitään, että minkälainen isä kertoo
niin kuin pienille lapsillensa tarinoita vellosta tai noidasta, joka on tehnyt sopimuksen saatanan kanssa, niin sitä saa miettiä, että minkälainen isä toimii niin. Ja tämä Beine sitten kertoo justiinsa tästä tapahtumasta, että ei ole epäilystäkään siitä, etteivätkö nuo loputtomat tarinat olisi oma elämän kerrallisia, ja että Hans Rockle, eli tuo velho, taikuri, noita, joka osti ja myi puumia ja oli aina vaarassa menettää heidät paholaiselle, oli Karl Marx, joka vaikutti ihmisten taloudellisiin kohtaloihin sitten myöhemmässä iässään, ja niin kuin esimerkiksi tämän kommunistisen manifestin kautta. Sopimus paholaisen kanssa oli Oulanemin keskeinen teema ja se esiintyi eri muodossa monissa hänen varhaisissa runoissaan. Se oli aihe, jota Marx oli pohtinut usein, eikä vain nuoruudessaan. Goethen Faust oli hänen raamattunsa, ainoa kirja, johon hän suhtautui varauksettomalla ihailulla, ja hän tykkäsi karjua Mefistofeleksen säkeitä aivan kuin omina säkeinään. Hänellä oli paholaisen näkemys maailmasta ja paholaisen pahan suopuus. Joskus hän tuntui tietävän, että hän oli tekemässä pahaa. Ja sitten tämmöinen toimittaja kuin Carl Heinzen, niin tämä kertoo tämmöisen mielenkiintoisen tapauksen hänen ja Karl Marxin niin kuin väliltä. Heinzen kertoi. Mä pohjustan vähän tätä, mistä se alkaa, kun tämä, niin kuin, tämä Heinzen talu tai vei Karl Marxin niin kuin, semmoisesta illanvietosta kotia kerran. Tämä kertoo nyt siitä tapahtumasta. Heti kun olin talossa, hän sulki ovet, piilotti avaimen ja pilkkasi koomisesti, että olin hänen vankinsa. Hän pyysi minua seuraamaan häntä työhuoneeseen, eli Karl Marx pyysi Heinzeä seuraamaan häntä työhuoneeseen. Marx unohti pian, että Heinzen oli siellä, mutta sitten hän tuli takaisin ja alkoi käyttäytyä hyvin oudosti. Ei ilkikurisesti, tarkoitushakuisen pirullisesti. Kirjaimellisesti niin Heinzen kirjasi ylös. Hän tuli luokseni ja antoi ymmärtää, että olin hänen vallassaan ja pahan suopaisuudella, joka muistutti pikemminkin peikkoa kuin paholaista, hän alkoi hyökätä kimppuuni uhkaillen. Pyysin häntä säästämään minut tuollaiselta, koska oli vastoin sääntöjä maksaa hänelle takaisin samalla kolikolla. Kun hän ei lopettanut, varoitin häntä vakavasti, että kohtelisin häntä tavalla, jonka hän varmasti tuntisi, ja kun sekään ei auttanut, näin itseni pakotetuksi viskaamaan hänet huoneen nurkkaan. Kun hän nousi ylös, sanoin pitäväni hänen persoonallisuuttaan tylsänä ja pyysin häntä avaamaan ulkoven. Nyt oli hänen vuoronsa. Mene sitten kotiin, vahva mies, hän pilkkasi ja lisäsi siihen mitä koomisimman virneen. Aivan kuin hän olisi laulanut Faustin sanoja, sisällä on yksi vangittu. Ainakin tunnelma oli samankaltainen, vaikka hänen epäonnistunut Mefistofelesin imitaationsa teki tilanteesta äärimmäisen koomisen. Lopulta varoitin häntä, että jos hän ei avaa ovea minulle, niin minä avaan sen itse ja hän joutuu maksamaan vahingot. Koska hän vastasi vain pilkallisella irvistyksellä, menin alas, revin ulko-oven irti lukosta ja huusin hänelle kadulta, että hänen pitäisi sulkea talo varkaiden pääsyn estämiseksi. Hämmästyksestä mykistyneenä siitä, että olin päässyt hänen lumouksestaan, hän nojautui ikkunasta ulos ja tuijotti minua pienillä silmillään kuin märkä peikko. No, tämä Friedrich Engels, eli Marxin niin sanottu toveri, kirjoittajatoveri ja rikostoveri tässä kommunistisessa manifestissa, niin Engels oli nimenomaan kans ainakin tosi kristillinen silloin nuoruudessa, ja sitten Bruno Bauerin tekstejä lukiessaan hänkin kääntyi niin kuin ateismiin ja Jumalan pilkkaajaksi. Niin ennen kuin tämä Engels oli kertaakaan keskustellut vielä Marxin kanssa, niin kuin hän tapasi ensimmäisen kerran tämän Karl Marxin, eli näki ensimmäisen kerran Karl Marxin, niin hän kirjoitti tästä Marxista näin, tämä Engels, musta mies Trieristä. Ja tällä hän ei viittaa ihonväri, vaan siihen niin kuin, semmoisen niin kuin, hänestä huokuneeseen mustuuteen, Marxista huokuneeseen mustuuteen.
melkoinen hirviö. Hän ei kävele eikä juokse, hän hyppii kantapäilleen ja raivoaa vihasta ikään kuin hän tahtoisi saada kiinni taivaan suuren teltan ja heittää sen maahan. Hän ojentaa kätensä ilmaan, ilkeää nyrkkipuristuneena hän raivoaa lakkaamatta ikään kuin olisi 10 000 pirua kiinni hänen tukassaan. Eli melkoinen todistus Engelsilläkin siitä, että miten hän koki Karl Marxilla. Ja tämä oli nimenomaan se Karl Marxin lempilaus. Kaikki, mikä on olemassa, ansaitsee tuhoutua. Niin me sitten nähdään tähän, tämän tuotosta hänen elämässä. Marx ei tykännyt kylpeä. Hänen ruumiinsa oli täynnä paiseita, josta hän käsi yli 20 vuotta. Eli hän ruumiinsakin tuhoutui ja rappeutui koko ajan. Poliisiraportin mukaan Marxin talo oli niin ränsistynyt, että sen sisällä olisi ollut vaarallista istua tuolille. Se olisi todennäköisesti hajonnut. Marxin 8-vuotias poika kuoli huonojen elinolosuhteiden vuoksi. Hänen tyttärensä 2 tappoivat itsensä. Hän pilasi välinsä sukulaisiinsa. Hän ei tehnyt töitä, vaan ainut kontakti työläisiin oli kontakti sisäkköön, jolle hän ei maksanut penniäkään, jonka hän todennäköisesti raiskasi. Niin, eli Marxin isähän valitti myös niissä kirjeissä Marxille siitä, että kun se ei pitänyt minkälaisia välejä sukulaisia, ja ainut kontakti hänen vanhempinsa Karl Marxilla oli se, että hän kerjäsi niiltä rahaa. Ja sitten kun Marxin isä kuoli, niin Marx ei mennyt isänsä hautajaisiin. Marxilla oli muuta tekemistä. Ja sitten hän alkoi kerjäämään hänen äitiltänsä rahaa. Ja hän haukkui sitten kirjeessään tosi rumasti tätä äitiänsä selän takana. Ja iloitsi siitä, kun hänen äitinsä kuoli ja sai perinnön hänen äitiltään. Sitten hän kerjäsi hänen sediltään rahaa, mutta ne ei antanut hänelle juurikaan rahaa, vaan käski hänen mennä töihin. Ja hänen äitinsä ja hänen aviomiehensäkin sanoi tälle Marxille, että enemmänkin kun hän kirjoittaa taloudesta, niin hänen pitäisi tehdä töitä. Mutta eihän Karl Marx halunnut tehdä töitä. Hän vieruksui töitä ja inhosi työntekoa. Ja tämä Genkor toteaa tässä kirjassa, niin ainut kontakti Karl Marxilla työläistöön oli kontakti tuohon sisäkköön, jonka Karl Marxin vaimon vanhemmat lähetti ilmaiseksi, he maksoi sen avuksi tälle Marxille ja hänen vaimolleen, niin Karl Marx ei antanut penniäkään sille sisäkölle rahaa. Eli se oli mitä sai tämmöinen pihin ukko, tämä Karl Marx. Ja sitten hän vaimonsa selän takana sai tämän sisäkön raskaaksi ja todennäköisesti hän raiskasi sen. Siitä ei ole varmaa tietoa, mutta todennäköisesti raiskasi sen. Mutta hän ei sitten tietenkään tunnustanut tätä lastaan omakseen. Ja sitten tämä Marxin apuri Engels otti tämän lapsen, joka siitä syntyi pojaan, niin omiin nimiinsä, mutta ei hänkään häntä kasvattanut, vaan se sijoitettiin sitten johonkin sijaisperheeseen. Mutta Engels sanoi, että se on hänen lapsensa, mutta sitten ennen kuolemansa Engels tunnusti, että se olikin tämän Karl Marxin lapsi, eli Marx oli se oikea isä. Eli semmoinen mies tämä Karl Marx oli. Ja se, mikä on mielenkiintoista, että tämä Engelsin vanhemmat oli todella rikkaita, ja Marx kerjäsi hirveästi sitten Engelsiltä rahaa, koska Marx ei halunnut tehdä töitä, eikä Engelskään tehnyt töitä, ja Engels sai sitten omilta vanhemmilta saa rahaa. Eli kummakin miehet eli muiden rahoilla ja tämmöisillä perintörahoilla. Ja sitten tuossa kommunistisessa manifestissa heidän 10 kohan tämmöisessä suunnitelmassa, joka sosialistien pitää vallankumouksessa laittaa käytäntöön, niin 3. kohta siinä on perintöoikeuden lakkauttaminen. Eli Karl Marx ja Engels halusivat lakkauttaa kaikilta ihmisiltä maailmanlaajuisesti perintöoikeuden. Ja he itse elivät perintörahoilla. He ei tehnyt töitä ollenkaan. Eli mitä tekopyhimpiä ukkoja he olivat. Tuota tekopyhempää ei voi enää suurin piirtein ollakaan, mitä nämä oli nämä tyypit.
Ja sitten hän eli muiden rahoilla ja hän laati manifestin, jonka seurauksena on todettu historian verisin joukkoteurastus. Eli me nähdään tuo olemus tuosta, kaikki mikä olemassa on, ansaitsee tuhotua niin kuin Karl Marxin elämässä kauttaaltaan. Se niin kuin on se vallitseva piirre hänen elämässään. Ja onko se kummakaan, kun hän saatanan vaikutuksesta selvästi luopui kristinuskosta, ja hän myös toimi saatanan vaikutuksesta, että joko hän oli tietoisesti niin kuin tämmöinen satanisti tai sitten jonkunlaisessa riivatussa tilassa välillä. Se on mielenkiintoista, että Wurmbrand tuo sitten tässä kirjassa esille semmoisen näkökulman, että sen jälkeen kun Karl Marx oli kuollut, niin hänen kotinsa meni semmoisia henkilöitä, ja siellä oli sitten semmoinen toinen sisäkkö paikan päällä enää silloin, niin se kertoi niille, että tämä Karl Marx oli niin kuin, että herra Marx oli syvästi uskonnollinen mies, koska silloin kun hän sairasti, niin hän oli ollut kynttiläiden edessä polvistuneena ja semmoinen joku rukous niin kuin liina päässään. Niin minkälainen ateisti toimii sillain? Mutta sitten taas toisaalta ei kristinuskoon kuulu mikään tuommoinenkaan rukoilu, että kynttilöt edessä, kun rukous siinä päässä istutaan, että oliko se sitten jonkunlainen tämmöinen saatanallinen rituaali, mitä hän silloin toimitti, ja jonka tietämätön sisäkkö luuli Jumalan rukoukseksi, tai rukoukseksi Jumalaa kohtaan. Mutta oliko kyseessä sittenkin rukous esimerkiksi saatana kohtaan? Sitä on syytä pohtia. Ja hedelmistään te teidät tunnette, sanoi Jeesus, ja minkälaista hedelmää Karl Marxin elämä tuotti? No juuri sitä elämää, millaiseksi Raamattu kuvaa saatanan ja hänen hedelmänsä. Hän haluaa vain tuhota kaiken ja sitähän Marx toteutti. Ja sen hedelmää me nähdään hänen henkilökohtaisessa elämässään ja varsinkin hänen tuottamassa ideologiassaan, kommunismissa ja sosialismissa. No, Marx ja Engels piti niin kuin, tuota manifestinsa alkuperäistä luonnosta vallankumouksellisena katekismuksena, eli ne ihan nimitti sitä katekismukseksi. He viittasivat siihen ainakin luonnoksen alkuvaiheessa kirjaimellisesti kommunistisena uskontunnustuksena, ennen kuin valitsivat itselleen pysyvän nimen. Ja tämä Engels sanoi tälle Marxilta, mieti uskontunnustusta hieman. Minusta meidän on parasta luopua katekismuksen muodosta ja kutsua sitä nimellä kommunistinen manifesti. Eli ne itsekin aluksi näki, että tässä on niin kuin kyse tämmöisen uskonnon ohjeistuksesta ja uskon tunnustuksesta. Ja tästä kommunistinen manifestista tulikin sitten kommunistien Raamattu niin sanotusti myöhemmin. Esimerkiksi tuolla Neuvostoliitossa ja Kiinassa sun muualla. No, kommunistinen manifesti sitten alkaa tämmöisellä lauseella, että aave kummittelee Euroopasta. Kommunismin aave. Kaikki vanhan Euroopan mahdit ovat liittoutuneet pyhään ajojohtiin tätä aavetta vastaan. Tämä on hieman harhaanjohtava käännös mun mielestä, kun tässä on sitten englanniksi tuo sama. Niin tuossa on tuo exorcise-sana tuossa, tuo, joka on käännetty ajojohtiin. Mutta exorcise-sanahan tarkoittaa niin kuin manaamista. Ja tuo spektre hän tarkoittaa niin kuin aavetta. Mutta minkälaisia aaveita manataan? No demoneita manataan. Niin itse asiassa Marx ja Engels aloittaa kommunistisen manifestinsa toteamalla, että demoni kummittelee Euroopassa. Kommunismin demoni. Eli tämä on melko älytöntä tekstiä, mutta sitten taas, jos ne oli sidoksissa tämmöisiin satanismiin ja tämmöisiin nämä tyypit, niin silloin tuo on hyvin johdonmukaista, mitä ne kirjoitti. Ja senhän me tiedetään, että oli miten oli heidän suhteensa niin saatananpalvonta ja semmoiseen, niin ainakin he toteuttivat saatanan mielitekoja näillä kirjoituksilla. Ja tässä on sitten tämä kommunistisen manifestin tämä 10 kohtaa,
jotka Marx ja Engels käski sosialistien laittaa täytäntöön sitten, kun sosialistit ottaa vallankumouksella niin kuin vallan. Maanomaisuuden pakkuluovutus ja maankoron käyttäminen valtion menoihin. Se on ensimmäinen kohta. Sitten toinen kohta, korkea progressiivinen vero. Kolmas kohta, perintöoikeuden lakkauttaminen. Neljäs kohta, kaikkien emigranttien ja kapinallisten omaisuuden takavarikoiminen. Eli jos kapinoit valtiota vastaan, niin sun kaikki varat takavarikoidaan. Sitten viides kohta, luottotoimen keskittäminen valtion käsiin. Kansallispankin kautta, jolla on valtion pääoma ja ehdoton yksinoikeus. Tuo on mielenkiintoista, kun esimerkiksi ekonomisti Tuomas Malinen on nyt tuonut esille, että maailman talousfoorumi yrittää, tai niiden tavoitteena olisi semmoinen, että olisi vain yksi iso keskuspankki, jossa sitten olisi kaikkien ihmisten omaisuus semmoisena niin sanottuna digirahana siellä. Sehän sopii juuri tuohon, mitä nämä ajoivat tuossa. Kaikkien kulkulaitosten keskittäminen valtion käsiin. Sä et voisi periaatteessa kulkea muuta kuin tämmöisellä valtion kulkuneuvoilla. Valtion tehtäiden ja tuotannon välinen lisääminen. Samanlainen työvelvollisuus kaikille. Maanviljelyksen ja teollisuuden harjoittamisen yhdistäminen. Myötävaikutus kaupungin ja maaseudun välisen eroavaisuuden poistamiseen vähitellen. Eli ne ei halunnut vaan niin kuin vaikuttaa siihen, mitä ihmiset omistaa, vaan siihen, missä ne edes asuu. Ja kaikkien lasten yhteiskunnallinen ja maksuton kasvatus. Lee Anderson, vasemmistoliiton puheenjohtaja, joka myöntää julkisesti olevan marxilainen. He sai justiinsa läpi vähän aikaa sitten sen lainmuutoksen, että esimerkiksi Suomessa toisen asteen koulutus tuli kaikille pakolliseksi. Sehän sopii tähän, mitä nämä marxilaiset ajaa. Mutta tämä kaikki voidaan kiteyttää yhteen lauseeseen, niin kuin Marx itse totesi. Kommunistien teoria voidaan tiivistää yhteen lauseeseen. Yksityisomaisuuden lakkauttaminen. Eli se, mitä nämä sosialistit ja kommunistit todella ajaa ja haluaa, kiteytetysti, on yksityisomaisuuden lakkauttaminen. No, monet marxilaiset sosialistit ja demokraattiset sosialistit kiistelevät nykyään siitä, missä määrin Marx halusi poistaa tai rajoittaa omistusoikeutta, mutta manifestissa hän ja Engels kaksinkertaistivat kantansa. Olette kauhuissanne siitä, että aiomme poistaa yksityisomaisuuden, Marx ja Engels kirjoittivat. Yhdellä sanalla sanottuna syytätte meitä siitä, että aiomme poistaa teidän omaisuutenne. Juuri niin, juuri sitä me aiomme tehdä. Eli Marx ja Engels oikein vahvistivat, että miten he tarkoittavat tuolla yksityisomaisuuden lakkauttamisella. He juuri tarkoittaa sitä, että he aikoo poistaa ihmisten henkilökohtaisen omaisuuden. Että valtio omistaisi kaiken ja ihmiset sais vaan ehkä vuokrata sitten jotakin valtiolta. Ja juuri siihenhän nytten esimerkiksi Suomen politiikka ajaa siihen suuntaan tämmöisen kiertotalousmallin kautta, joka perustuu siihen, että ihmiset omistaisi vaan vähemmän asioita ja kaikki vaan lainattaisi. Ja tämän kiertotalousmallin pitää olla niin kuin meidän talouden perusta muutamien vuosien päästä, niin kuin Suomen hallituksen mukaan. Ja maailman talousfoorumia ajaa tätä samaa näkökulmaa, että ihmiset ei kohta enää omistaisi mitään, vaan kaikki vaan vuokrattaisi joltakin entiteetiltä. Niin tämä, mitä kommunistit niin kuin ajaa, mikä on heidän ykkössuunnitelmansa, niin me nähdään sen toteutuvan tällä hetkellä parhaillaan ihan niin kuin tällä maailman talouden huipulla. Ja nämä talousfoorumin johtajat, ne on niin kuin ideologialtaan tämmöisiä sosialisteja, vaikka ne sanoikin, että ne on kapitalisteja, mutta se sosialismin aate siellä kumminkin vaikuttaa heissä. Ja Suomessakin on sosialistit johdossa, sosiaalidemokraatit. He johtaa myös Yhdysvalloissa. Biden ja kumppanit, niin sosialisteja he on niin sydämeltä. Sitten niin Marxia, Engelsia, Leninin mukaan historia niin kulkee tämmöisessä dialektisissa vaiheessa. Marxilaisdialektisen ajattelun mukaan historia kulkee useiden tasojen tai vaiheiden kautta
feodalismista kapitalismiin, kapitalismista sosialismiin ja sosialismista kommunismiin. Jokainen peräkkäinen taso tai vaihe olisi korkeampi askel evoluutioprosessissa kohti työläisten paratiisia tai loistavaa luukotonta yhteiskuntaa. Tässä on nyt tärkeää huomata, että ennen tuota viimeistä vaihetta, eli kommunismia, joko se niin sanottu työläisten uusi Jerusalem, niin on sosialismi. Sosialismi on viimeinen vaihe kommunismia. Ja me voidaan nyt isossa kuvassa nähdä, että koko maailma on ajautumassa niin kuin sosialismin valtaan. Suomikin on tällä hetkellä sosialismin vallassa. Ja sitten niin, että tämä Marxin ja Engelsin toivoa vallankumous, mun mielestä se on, se elää ja voi hyvin tälläkin hetkellä. Ei se ole mihinkään kadonnut, se ei ole mikään historiaan niin kuin unohtunut aate, vaan se toteutuu parhaillaan silmiemme edessä. Sitä ei vaan niin kuin rummuteta mediassa noilla nimillä. Mutta jos me katsotaan vähän, että mitä tapahtuu ja ketkä näitä asioita johtaa ja ajaa tällä hetkellä, niin mä voin nähdä se kaikki täältä. Ja sitten tämä sosialistien väkivaltainen vallankumous, niin Marx ja Engels myönsivät vapaaehtoisesti, että tämä ohjelma edellyttäisi despotismia. He totesivat 10 kohdasta, että aluksi tämä ei tietenkään voi tapahtua muuten kuin despottisen hyökkäysten avulla. Eli se yksityisomaisuuden lakkauttaminen. Tietenkään se ei voi onnistua, toteaa Kengor, että tässä kirjassa, että ihmiset eivät luopuisi tällaisista perusvapauksista ilman vastarintaa. Pelkästään omaisuuden takavarikointa vaatisi hirvittävän taistelun, joka kehottaisi toteuttajia käyttämään aseitaan ja gulagejaan. Tämä on visio, joka edellyttää vankileiriä. Lenin, Trotski ja Stalin ja monet muut toteuttajat myönsivät avoimesti, että voiman käyttö ja väkivalta olisivat tarpeen. Manifestin lopussa Marx sanoi, kommunistit julistavat avoimesti, että heidän päämääränsä voidaan saavuttaa vain kaatamalla väkisin kaikki olemassa olevat yhteiskunnalliset olot. Joo. Ja Lenin sitten vahvistaa tämän, että miten näiden pitäisi sitten toteuttaa tämä viimeinen vallankumous, yksityisomaisuuden lakkauttaminen ja poisottaminen niin sanotusti porvaristolta. Marxin ja Engelsin oppi väkivaltaisen vallankumouksen kiertämättömyydestä koskee porvarillista valtiota. Se ei voi vaihtua proletaariseksi valtioksi kuoleutumisen kautta, vaan yleisenä sääntönä on, että se voi vaihtua vain väkivaltaisen vallankumouksen kautta. Marxin ja Engelsin koko opin pohjana on se ajatus, että joukkoja on kasvatettava järjestelmällisesti käsittävän väkivaltainen vallankumous. Näin ja juuri näin. Porvallisen valtion vaihtuminen proletaarisen valtion on mahdotonta ilman väkivaltaista vallankumousta. Ja se väkivaltahan voi sitten saada nykyään hieman erilaisia muotoja ja luontoja. Esimerkiksi yhteiskunnasta pois sulkeminen tai johonkin semmoisiin tiettyihin leireihin vieminenkin on väkivaltaa ihmisiä kohtaan. Ja sitten sulta viedään työt ja kaikki tommoinen. Ja tämä Moses Hess sitten, joka sai tämän Karl Marxin kääntymään sosialismiin, kun silloin kun Karl Marx oli jo luopunut kristinuskosta sen Bauerin johdosta, niin tämä Hessi sai sitten hänet kääntymään sosialismiin. Ja tämä sama Hessi sai myös tuon Engelsin kääntymään sosialismiin. Ja tämä Moses Hess on Saksan sosiaalidemokraattisen puolueen perustaja. Niin sitten voidaan miettiä sitä, että no miten se yksityisomaisuus voidaan niinkö lakkauttaa. No semmoiselta ihmiseltä, joilla on velkaa, niin se voidaan lakkauttaa aika helposti, mutta miten se voidaan lakkauttaa sitten semmoiselta ihmiseltä, joilla ei ole velkaa, jotka on maksanut talonsa ja sillä lailla, että omistaa itse kaiken. Miten se voidaan semmoiselta lakkauttaa? No tämä Hess vastaa siihen. Hess kirjoitti Aaron Trugerille, eli sille samalle tyypille, jolle se Bruno Bauer silloin kirjoitti sen kirjassa myönsi olevansa demonien riivaama, että kapitalismin lakkauttamisen ja kommunistisen yhteiskunnan luomisen jälkeen olisi välttämätöntä teloittaa muutamia,
omaisuuden omistajia, jääräpäisiä pankkiireja, juutalaisia, kapitalisteja, maanomistajia ja vuokranantajia. Ja siinä on niin kuin ratkaisu siihen, että miten yksityisomaisuus sitten loppujen lopuksi lakkautetaan. Kapinalliset teloitetaan. Ja juuri tätähän Kiinan maa noudatti. Kiinan maa piti julkisia teloituksia kapinallisille Kiinassa. Mutta hän noudatti vaan niin kuin tätä näiden Karl Marxin Engelsiä, Hessiä ja näiden kumppaneiden ohjeistusta. Hän oli johdonmukainen marxilaisuudelle. No sosialismin nykytilaa sitten vielä, että tämä Beine kirjoittaa, että Marx ei ollut tietämätön siitä, kuinka radikaali hänen näkemyksensä oli. Hän itse myönsi, että hänen näkemyksensä olivat kiistatta vastoin asioiden yhteiskunnallista ja poliittista järjestystä. Kommunismi, kuten hän ja Engels kirjoittivat manifestissaan, ei ainoastaan pyri kumoamaan asioiden nykyisen tilan, vaan edustaa radikaaleen tai perinteisten suhteiden murtamista. He tiesivät, mitä ajoivat. Kyseessä oli vallankumous, joka koski kaikkea omaisuudesta perheeseen. Perheen lakkauttaminen he kirjoittivat huudahtaen. Eli tuossa on niin kuin hyvin kuvattu lyhyesti Marxin ja Engelsin niitä, ja tämän marxilaisuuden näitä päätavoitteita. He halusivat jopa perheen lakkauttaa ja kaikkia niin kuin tämmöisten perinteisten suhteiden murtamista ja kumoamaan asioiden nykyisen tilan ja yhteiskunnallisen ja poliittisen järjestyksen. Se oli heidän niin kuin tavoite. No katsotaanpa, mitä meidän pääministeri Sanna Marin niin kuin viime eduskuntavaaleissa totesi vaalikoneessa kysymykseen perinteiset arvot ovat hyvän elämän perusta. Sanna Marin vastaa täysin eri mieltä. Sosiaalidemokraattiset arvot, kuten tasa-arvo, solidaarisuus ja sosiaalista oikeudenmukaisuudesta kumpuava vapaus ovat hyvää perusta yhteiskunnalle. Mutta huomatkaa tuossa, että Marin on täysin eri mieltä, että perinteiset arvot ovat hyvän elämän perusta. Ja se kumpuaa juuri tuosta siitä, mitä Marx ja Engels tuolla kirjoitti. Ja Marx ja Engels on sosialismin niin kuin isiä. Eli perinteisten suhteiden murtaminen, perheen lakkauttaminen, niin tämä perinteinen näkemys, eli perinteiset arvot, koti, uskonto ja isänmaa, niin ne Marx ja Engels halusi niin kuin lakkauttaa. Ja Sanna Marin on täysin samaa mieltä. Ja se on hälyttävää, että se on meidän pääministeri tällä hetkellä. Ja suomalaiset ovat aika sokeita näkemään näitä. Kun ne tuollaisella korulauseella, niin kuin tuo Marinkin tuossa noin kirjoittaa, niin hämää kansaa. Suuri yleisö ei tiedä heidän todellisia päämääriä. Opetusministerinä meillä on Li Andersson, joka julkisesti on tunnustanut, kyllä olen marxilainen. No niin. Ja mitä nämä marxilaiset ajaa? Yksityisomaisuuden lakkauttaminen on se päätavoite. Perheen lakkauttaminen, perinteisten arvojen lakkauttaminen ja tuommoisten perinteisen yhteiskunnallisen järjestyksen lakkauttaminen. He ajaa kaikkea tuommoista kaikista radikaaleinta ideologiaa. Ja nämä tyypit on meidän johtavia ministerejä tällä hetkellä, että hei haloo. Perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru. Niin Sanna Marinha on niin kuin sosiaalidemokraatti, Li Andersson on vasemmistolainen, Krista Kiuru on sosiaalidemokraatti. Ja sitten se on hyvä muistaa, että miten se Marx ja Engelsin mukaan historia kulkee dialektisessa vaiheessa. Sosialismi on viimeinen vaihe kommunismiin. Ja on hyvä muistaa, että esimerkiksi Amerikan kommunistisen puolueen perustajat oli, ennen kuin he perustivat sen kommunistisen puolueen, ne oli kaikki sosiaalidemokraatteja. Lenin oli sosiaalidemokraatti ennen kuin hän perusti niin kuin kommunistisen puolueen. Moses Hess
oli Saksan sosiaalidemokraattisen puolueen perustaja. Siis nämä on sosiaalidemokraatteja, nämä kivenkovat marksilaiset ollut ja on edelleenkin. Ja ne on meidän johtavia ministereitä tällä hetkellä. Ja ministeri Krista Kiurun niin kuin mies kuuluu Black Death Metal-yhtyeeseen, jossa niin kuin soitetaan Kristusta pilkkaavaa niin kuin ja rienaavaa musiikkia. Ja sen niin kuin, nimi siinä yhtyeessä on Slayer, suomeksi surmaa, ja sen Krista Kiurun miehen. Niin kuin. Ja sitten tämä Kiuru sanoo, että huomasin, että meillä on paljon yhteistä kemiaa. Niinpä, jos sosiaalidemokratian isä, eli Karl Marx, oli saatanallisten voimien vallassa, niin onko se ihme sitten, että nämä sosiaalidemokraatit, esimerkiksi Krista Kiuru, huomaa yhteistä kemiaa niin kuin semmoisen miehen kanssa, joka rienaa kristinuskua. No, tässä on sitten ilmestyskirjasta vielä tämmöinen kohta. Ja he luvusta 13. Ja he kumarsivat lohikäärmettä, koska se oli antanut sellaisen vallan pedolle, ja kumarsivat petoa sanon, kuka on pedon vertainen, kuka voi sotia sitä vastaan. Ja sille annettiin suupua suuria sanoja ja pilkkapuheita, ja sille annettiin valta tehdä sitä 42 kuukautta, ja se avasi suunsa Jumalaa pilkkaamaan, pilkatakseen hänen nimeänsä, hänen majansa, niitä, jotka taivaassa asuvat. Ja sille annettiin valta käydä sotaa pyhiä vastaan ja voittaa heidät, ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat ja kansat ja kielet ja kansanheimut, ja kaikki maan päällä asuvaiset kumartavat sitä, jokainen, jonka nimi ei ole kirjoitettu teurastetun karitsen elämänkirjan hamasta maailman perustamisesta. Ja se saa kaikki pienet ja suuret sekä rikkaat että köyhät sekä vapaat ja taurit panemaan merkin oikean kätensä ja otsansa, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jossa on merkki, pedon nimi tai sen nimenluku. Tässä lopun ajan pedon valtakunnassa, jota antikristus tulee sitten hallitsemaan, niin siellä pilkataan Jumalaa. Se on se niin kuin, ja tämä antikristus pilkkaa niin kuin, ja hänen palvelijansa pilkkaa Raamatun Jumalaa. Ja mitä nuo Karl Marx ja Engels teki, ja hänen niin kuin toverinsa teki, ne pilkkas Jumalaa. Ne ei ollut vaan mitään ateista, ja ne ei vaan sanonut, että no meiltä puuttuu jumalausko. Ei. He julkisesti pilkkas Jumalaa. Ne halusi lakkauttaa uskonnon. Ne halusi lakkauttaa kristin uskon nimenomaan. Ja semmoiseksi tämä lopun ajan pedon valtakunta muodostuu. Ja sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat, kansat ja kieltä, kansanneheimot. Ja sen valta keskitetään tässä pedon valtakunnassa tuohon yhteen pedon valtakunnan käsiin, antikristuksen käsiin. Kaikki kuninkaat ja maat antaa vallan. Ja meidän täytyy muistaa, että Marxin ja Engelsin tavoite oli saada koko maailma sosialistisen vallankumouksen niin kuin alaisuuteen. Koko maailmasta tuli tehdä kommunistinen. Ja tässä sanotaan, että sen valtaan annettiin kaikki sukukunnat, kansat, kielet ja kansanheimot. Eli tämä hyvin samanlaisesti toteuttaa tuota marksilaisuuden vallankumousta, tämä mitä ilmestyskirja kertoo lopun ajan pedon valtakunnasta. Ja siellä ei voi kukaan muu ostaa eikä myydä kuin se, jos se on merkki. Eli tämä, vaikka tuota pedon valtakuntaa ei kutsuttaisikaan kommunistiksi valtakunnaksi, niin se on rakenteeltaan hyvin samanlainen. Niin siksi mä näen sillä, että tämä kommunismi on ja sosialismi on tämmöinen antikristillinen uskonto, joka johtaa tuohon pedon valtakuntaan, koska se rakenne on samanlainen. Ja onko tuo kummakaan, kummakin on saatanan voimasta, tuo pedon valtakunta ja tämä marksilaisuus, sosialismi ja kommunismi, kaikki on saman saatanan vaikuttamaa. No, Raamattu sitten sanoo, että meillä kristityillä ei ole niin taistelu verta ja lihaa vastaan. Raamattu kertoo Efesolaiskirjassa näin, että pukekaa ylen Jumalan koko sota-asu voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiata vastaan, pahuuden henkilöintoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettua ne pysyä pystyssä.
Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettynä ja olkoon pukunanne vanhuskaurenne harniska ja kenkinänne jaloisena alttis rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palaavat nuolet ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella rukoillen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Elikkä se tulee aina kristittyen muistaa, että me ei niin kuin taistella ihmisiä vastaan, vaan tätä pahuuden henkivaltaa vastaan, jonka tuotosta tämä ideologia myös tämmöinen niin kuin marksilaisuus on. Niin me taistellaan tätä ideologiaa, sen ideologian vaikutuksia vastaan, emme näitä ihmisiä vastaan. Nämä ihmiset on niin kuin Jumalan kuviksi luotuja, rakkaita lähimmäisiä, emme niitä vastaan taistella, vaan sitä ideologiaa, jonka vallassa he ovat. Sitä vastaan me taistellaan ja siinä meidän pitää käyttää aseena niin kuin Jumalan antamaa aseistusta, Jumalan sanaa, uskoa. Ja sillä, että vai sen kautta me voidaan niin kuin pysyä pystyssä, että me turvaudutaan Jumalan sanaan, Herran Jeesukseen, kaikessa mitä me niin kuin teemme ja toimimme. Koska jos ei me rukoilleen turvauduta Herraan Jeesukseen, niin me ei pysytä pystyssä, vaan silloin me langetaan ja meille käy huonosti, koska ei meissä itsessämme ole mitään voimaa, eikä voimaa vastustaa tämmöisiä pahuuden henkivaltoja ja niiden vaikutuksia. Niin tämä on niin täysin tärkeä ulottuvuus, joka kristittyjen pitää mielessä, että mitä pahemmaksi maailma menee, niin sitä enemmän meidän pitää turvautua Jumalan sanaan ja Jumalaan. Rukoillen koko ajan niin hengessä ja Herran Jeesusta ja Isää Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä. No niin, tässä oli tämmöinen video. Tässä tuli aika pitkä, mutta tässä nyt tuli aika paljon asiaa. Ja sitten että ne oli niin esillä tuollain nuo lähteet, niin mä koen, että se on nyt aika tärkeä. No joo, ei mulla tämän enempää tällä kertaa.